Seuraavaksi tulee esittelemään oman työnsä ideasarjan voittaja, Tilannekuva FII, Kari Hintikka. Kari A. Hintikka, se A tuli 80-luvulla itse asiassa täällä vanhan kuppilassa, mutta tarina on liian pitkä 5 minuuttia. Joo, missä nämä? Joulu päällä. Eli 2005 alussa niin iso joukko suomalaisia niin selvitti Relpparista suomalaisuhrin henkilöllisyyttä tsunamin jälkeen, kun taas sitten ulkoministeriö levitteli käsiään. Ja VNK, valtioneuvoston kanslia, tämän episodin jälkeen niin varastan Tilannekuva FIIn. Mä en ole suinkaan ainoa, joka tästä asiasta on kirjoitellut viime vuosina. Että muun muassa kollega Petteri Järvinen, että niin sille ei ole tapahtunut 6 vuoteen mitään. Ja valtioneuvoston kanslia on valitellut, että ei ole rahaa pistää pystyystä. Niin mä ajattelin, että ainakin tämän konseptipuolen voisi hoitaa maksutta tässä. Eli me ollaan tämmöisessä tilanteessa nykyään toi oikea kaavio. Vuonna 1986, kun Tšernobyl possahti tuossa naapurissa, niin Säteilyturvakeskus niin 2 vuorokautta pimitti informaatiota, että naapurissa on ehkä tapahtunut jotain. Tänä aikana, kun meillä on Twitter, niin vaikea kuvitella, että kukaan viranomainen niin 2 vuorokautta niin pidättelisi informaatiota tämmöisestä asiasta. Ja tyyppi esimerkki oli tuossa ihan vähän aikaa sitten, että pieni flussan poikainen, niin poliisi jakaa Facebookissa informaatiota, että tietoturvaongelmaan liittyvät 16 000 ihmistä, niin niiden nimet on osittain saatuissa slideshareista, niin eli tämän tyyppinen viranomaistoiminta voi olla pitkän päälle niin kovin toimivaa. Eli me ollaan siirrytty tämmöiseen tilanteeseen, että kansalaisia on yksinkertaisesti enemmän kuin viranomaisia tai sitten ammattijournalisteja, ja ne kansalaisten havainnot olisi hyvä saada huomioon, ja Tilannekuva yhdistelee näitä asioita ikään kuin yhteistyönä. Ja tässä on tyyppi esimerkki, että miten asiat tapahtuu ilman koordinointiankin. Yhdysvaltain tartuntojen ehkäisykeskus CDC Emergency otti Twitterissä. Kiitoksia, tämä auttaa aina. Twitterissä ilmoittelee näitä H1N1-sika-influenssatapauksia ympäri maailmaa. Ja siellä oli iso risti paikallisia punaisia ristin toimistoja seuraajina. Kansalaiset innostu laittelee myös niitä internettiin. Perustettiin muun muassa tämmöinen Flu Tracker Google Maps-sovellus, mihin sai ilmiantaa vaikka naapurinsa, että sen grilli kärryää mun puolelle, että sillä on varmasti sika-influenssa. Ja se jäi sitten näiden punaisen ristin alavirastojen ja muiden terveysviranomaisten niin huoleksi validoida nämä ilmiannot. Ja ihan ainut tartuntatapaukset, josta ne meni sitten myös joukkoviestimeen, ja tätä kautta taas sitten CDC Emergency, niin pisteli niitä uusia valinnointeja eteenpäin, eli tämmöinen kansalaisten ja viranomaisten yhteistyö. Ja tässä on nyt tämmöinen ihan alkeinen konseptikuva, että mitä se sitten voisi olla. Jos vasemmassa reunassa niin asiat jakaantuisi 3 kiireys- tai tärkeysasteen, ja jos jotain isompaa tapahtuu nyt, mallia nämä tietomurrot voisivat olla tuossa vasemmalla ylhäällä, sitten tämmöisiä yleisempiä uutisia, mitkä helpottaisi kansalaisten elämää Suomessa ja ulkomailla. Ja sitten hallinnossa yleisempää asiaa, että olemme saaneet 5 uutta nettipoliisia, millä ei ole sinänsä kiireellisluokitusta, mutta voisi olla hyödyllisiä. Tässä on nyt sitten niitä ilmiönnetty niitä naapureita, esimerkiksi sika-influenssin tapauksessa niin Google Mapsin pohjalla. Ja nämä olisi ikään kuin 2 lähestymistapaa, että joko validoimattomia tai validoituja. Sitäkin voi miettiä, ja sitten voi liittää erilaisia hyödyllisiä lisähärmäkkeitä, mallia asiasanapilvet Twitteristä tai jostain muualta. Ja sitten tämä oikea puoli olisi se ehkä, mikä Suomesta eniten puuttuu tällä hetkellä, eli minne sitä informaatiota voisi lähettää ja mistäkin aiheesta. Ja niin, jos tämän jotenkin hienosti hajauttaisi sitten vielä moneen valtionhallinnon palvelimella ja ehkä yliopistollekin, niin me saataisiin siinä sivussa Suomessa sitten ihan käytännön kokemuksia, niin kybersotaan valmistautumista. Eli tämä voisi olla tämmöinen ikään kuin keskitetty ja samaan aikaan hajautettu. Mulle tulee mieleen yksi vapaa-ajattelija tuolla Lapin Hangilla, joka esitteli tämän ajatuksen hajakeskityksestä. Niin tämäkin olisi ehkä sitten hajakeskitetty ratkaisu, mutta vähän toisessa mielessä. Ja tässä oikeastaan tärkein, mutta tässä on vielä paljon loistavia
palkittuja esiteltävinä. Kiitoksia kaikille äänestäjille ja muille kiinnostuneille.